Moi! Kuka on vastuussa sinun vaurastumisestasi? Eikö palkkapäivänä ole aina kivaa, kun tilille ropisee euroja? Mutta sun taloutesi kohtalo riippuu siitä, kuinka sä näitä sun ansaittuja euroja käytät. Kuinka paljon sä säästät ja sijoitat ja minkälaiset sun kulutustottumukset on. Eli mitä sä ostat ja milloin sä ostat. Nämä päätökset vaikuttaa sun talouteesi. Eli tuleeko siitä pitkällä aikavälillä ylijäämäinen vai alijäämäinen. Ja koska sä itse päätät niistä sun ansaituista euroista, niin silloin sä oot myös vastuussa siitä sun talouden suunnasta. Eli ootko sä matkalla kohti vauraampaa tulevaisuutta vai joudutko sä sopeuttamaan sun taloutta tulevaisuudessa niiden päätösten takia, mitä sä oot tänä päivänä tehnyt.